jälleen olen äänittänyt yhden jakson Viikon ahvio-sarjasta, joka siis tulee ulos tämä jakso perjantaina 18.30 Radio Patmoksen taajuuksilla. Nyt tässä tuoreessa jaksossa käsittelen tällaista otsikkoa kuin, että Ranskan Montségurin alue ja Katarit. Nyt mennään teologian historian tai oikeastaan kirkkohistoriaan ja vertailevaan uskontotieteeseenkin oikeastaan. Lähden liikkeelle tuoreesta Helsingin Sanomien artikkelista, jossa kuvataan erästä suomalaisten elokuvan tekijöiden matkaa tälle kyseiselle alueelle Ranskaan, ja jossa heidän tarkoituksena oli selvittää ja kuvata sitä, että yhä edelleen tämä kyseinen alue on tällainen, niin kuin siinä artikkelissa tai Hesarin artikkelissa ja elokuvan tekijöiden toimesta todetaan, niin eräänlainen hörhökeskittymä, joka tarkoittaa sitä, että erilaisista esoteerisista piireistä peräisin olevat henkilöt mielellään menevät tälle kyseiselle Montségurin alueelle ja Montségurin linnoituksen ja sen raunioiden, mitä siitä on jäljellä, sinne alueelle kokemaan yhä edelleenkin tämmöistä hengellis-esoteerista uudistumista ja tämän tyyppistä. Ja nyt tässä Viikon ahvion jaksossa siteraan tuota artikkelia ja totean, että siitä nousee esiin hyvin mielenkiintoisia ulottuvuuksia, varsinkin tämä keskiaikaisten Katarien, niin kuin artikkelissa todetaan, kristillinen lahko, jota vastaan aikanaan silloinen paavi ja Rooman kirkko tai silloiset paavit saarnasivat ristiretkejäkin Etelä-Ranskassa, johon tämä virallisesti tämä organisoitu Katariliike murskautui silloin. Mutta valotan sitä, että mistä tässä Katari-liikkeessä oli kysymys, ja tuon esiin nimenomaan tämän, että itse asiassa vaikka joissain yhteyksissä mainitaan Katarit kristillisenä harhana, jota sitten silloinen kirkko ikään kuin autoritaarisesti kiusasi ja tukahdutti, niin todellisuudessa oli kysymys kristinuskoon nähden täysin toisenlaisesta uskonnosta. Ja panokset olivat silloin sellaiset 1200-luvun alussa, että oli vaarana, että koko tämä Etelä-Ranskan alue, Oksitaanian alue, jossa tämä liike hyvin vahvana eli, että se olisi irronnut koko kristikunnan keskuudesta ja muodostunut kokonaan täysin uuden uskonnon alueeksi, joka tietysti strategisesti olisi silloin vaikuttanut kristikunnan asemaan hyvin tuhoisalla tavalla, ottaen lukuun, että silloinen kristikunta oli myöskin islamin paineen alla idästä ja lännestä, siis Espanjan rintamalta käsin. Jos vielä ikään kuin selustassa olisi tämmöinen uusi uskonnollinen lohkeaminen tapahtunut, se olisi ollut hyvin katastrofaalista. Se selittää silloisen kirkon vahvat otteet, albigensi ristiretki, se oli veristä touhua molemmin puolin, Katarit olivat järjestäytyneitä ja heillä oli asevoimaa myöskin takanaan, ja se päättyi silloin katolisten joukkojen Pohjois-Ranskasta tulleiden ritarien ja muiden voittoon. Se oli kovaa aikaa, mutta on syytä ymmärtää se tilanne, mikä se silloin oli, ja myöskin se, että tällä Katari-heresialla on kuitenkin edelleen vaikutusta tänä päivänä, ja se vaikuttaa hyvin yllättävässäkin suuntauksissa, kun me ymmärrämme, että mistä tässä Katari-uskossa loppuviimeiseksi oli kysymys. Näitä asioita valaisen tässä Viikon ahviossa, mikä liittyy tähän Ranskan Montségurin alueeseen ja Katareihin. Joten perjantaina 18.30 Radio Patmoksen taajuuksilla tästä aiheesta lisää.